Mä oon räppärikyttä. Mä teen tän jutun levyyhtiön käskystä. Tervetuloa metsään. Meillä on hauskoja pelejä. Meillä on kaikki mitä sä tarviat sun elämäs. Tällä kertaa Totuusetsi vaan tullut kertoa teille tämmöisestä uudesta bändistä nimeltä Gangstereita ja Pissaliisoja. On ihan turha suuttua, älä tuu meikä gameen puuttuu, hei soita vaikka luuttuu ja kaikki aikanaan muuttuu. Mies menneisyyteen juuttuu, jotain mun elämästä puuttuu, eikä ookaan ihmekään, kun mä vaan tuijotan tätä ruutuu. Mut pikkuhiljaa alkaa tästä meikä vakuuttuu, että meikälaiset yksilöt kuolee sukupuuttoon. Ollaan me täällä metsässä käpäilemässä, räpäilemässä, tykäilemässä, kytäilemässä, hyppäilemässä. Mä oon räppäri Kyttä ja siirryin levyyhtiön käskystä ryysystä rikkauksiin. Tässä on teille pientä yllätystä. Kanavaa tilaamassa, pyörällä ajamassa, käsiksi metässä kirjoittamassa. Rundille lähti nää gangsterit ja pissaliisat mään. Taivaal jättävi vaan suihkukone paska vanaataa. Kulta levyi painamaa. Helvettiä päin, oli matkal artisti näin. Mielessäin, vaan dollari seteläin. Älä luovuta mistä hinnasta, ihan turha murehtii pinnasta. Mies tuli ulos linnasta, käsissä patalappu kinnasta.